Nurmes on kotikaupunkini. Täällä on perhe, koti ja kaverit. Juuret tai tulevaisuus. Tämä on hyvä paikka kasvaa. Olen kotoisin täältä. Nyt opinnot kutsuvat. Muutin tänne opiskelemaan, valmistuin ammattiin ja nyt etsin töitä Nurmeksesta. Muutin tänne kasvattamaan poikani, löysin kesätöitä ja syksyllä toivon työllistyväni pysyvämmin. Meitä nuoria aikuisia on täällä monta, lähes 900 henkeä. Tässä elämänvaiheessa tehdään ratkaisevan tärkeitä valintoja työuraan, asumiseen ja perheeseen liittyen. Kotikunnassa vaikuttaminen ei ole meille nuorille itsestäänselvyys. Kun täyttää 18 vuotta, se ei automaattisesti tarkoita tietoa vaikuttamistaidoista ja keinoista. Oman mielipiteen kertominen vaatii rohkeutta. Vaikuttaminen vaatii varmuutta ja elämänkokemusta. Me ollaan arkoja lähtemään mukaan meille epäselvään toimintaan. Me tarvitaan kannustusta. Silti noin 1/5 nurmeslaisista nuorista haluaisi vaikuttaa enemmän yhteisiin asioihin kotikunnassa, mutta ei tiedä miten. Iso osa nuorista on sitä mieltä, etteivät olemassa olevat vaikuttamiskanavat riitä. Meidän mielestämme vaikuttaa voi monella tavalla, ja me haluamme vaikuttaa useammin kuin joka 4. vuosi. Vaikuttaa voi muun muassa internetissä, Facebookin ja blogien kautta. Vaikuttaa voi sekä paikallisesti että kansainvälisesti erilaisilla tapahtumilla, tempauksilla, arjen valinnoilla ja kulutustottumuksilla. Tieto on valtaa. Haluaisimme saada enemmän ajantasaista tietoa kotikuntamme nuoria koskevista asioista. Onhan ikäihmisilläkin omat verkkosivunsa. Päivitettäisiinkö tiedonsaanti ja osallistumismahdollisuudet nuorillekin? Nyt nuorena aikuisina kiinnostus vaikuttamiseen kasvaa koko ajan. Tehdään yhteistyötä. Me emme vaadi valmista. Moni meistä haluaa osallistua elävöittämään arkea ja rikastuttamaan arvoja Nurmeksessa. Kun tekee itse ja on mukana, osaa lopputulosta arvostaa paremmin. Ja nuorten asioistahan tietää parhaiten nuoret itse. Siksi kaikenikäisten mielipiteitä tulisi yhdistää, vaikka näkökulmat ehkä eroavatkin. Jutelkaa nuorten kanssa. Älkää nuoristuko.